Are you talking to me? Are you talking to me? Jaha, terve vuo. Joo, nyt on tullut vähän sen postia. Pitäis kahtoo nyt tuota, kenetäpäs nuin on nyt. Piilomainonta. Näin kun minä näytän nyt jokainen, niin 20 000 niin Keslan kuorma meni tuota. Tarvitsi tai ei, niin mennä ostamassa. On niin kuin tuota, hypnotisoitu oikeastaan tuota. Niin tuota, mennä kaikki, kun näin kun minä näytän, niin mennä, että nyt on kaikki niin, että puhelimen kammissa ovat, että nyt, tuota, nyt Keslan kuorma on minulle heti, välittömästi, nyt on kello, heti me pitää olla tuota, Keslan kuormaa pitää. Kaikki mitä on silippuria, kaikki mitä vehkeitä, niin tilata, no niin, no ei. No, se on semmoista niin kuin piilovaikuttamista, hirmuinen tullo, pakuman laittaa viesti. Joo, kyllä. Jaha. Tuommoinen Suomi Finland -kortti on tuolta postilaitettu. Otan tässä tuota, katsotaanpas. 8. Kesäterveiset Maskusta. 8.7. julkaisulupa on 8.7.21. Kesälomaan reissulla me päätimme poiketa tuomaan terveiset myös sinulle, eli minulle. Mulle henkilökohtaisesti. Sulla kun on noita koneita piisaa, niin toivottavasti selviät ilman isoja murheita. No ainahan niitä jotta aina tullo. Jotta aina tullo, aina toivota mukaan avossa tapella. Eikä sä kynnet verillä niin. Joo, niin tota, pienempiähän nyt tulee joka tapauksessa, no niitä tullo. Matkailu avartaa, niinpä voisin toivottaa sinut tervetulleeksi Varsinais-Suomeen. Sielläkin on näkemisen arvoisia maisemia. Se Varsinais-Suomi, onko se niin kuin Tampereen niin siinä välittömässä läheisyydessä, semmoinen pieni paikka on siinä Varsinais-Suomi. Vakka-Suomi, onko se Vakka-Suomi, on Sukkavaami. Niin. Kesäterveihin Sami ja Eija. Noin. Kiitoksia Samille ja Eijalle, että olette lomareissulla siinä. Noin. Kiitoksia. Mitenkäs minä nyt sitten? Kentäpäs tästä. Minäpäs näytän poikkeuksellisesti nyt näytän nämä Koseelin Dark Tuomosta. On pässijuomo. Niin oli tuota tullut. Postilaatikko. Pyytämättä. Postilaatikko. Nolla. Pässijuomo. Veli Koposen povivissy. Tuossa lukko Veli Koposen povivissy. Tää maisto tätä. Veli, sinä molemmille on tuota kiitoksia, niin molemmille on tuota. Molemmille meille niin on Veli Koposen povivissy. Ei en ole maistanut tuommoista. Sitten on kortti, on saa lukea, luet. Hei metsämän, no terve vuo. Kiitos hauskoista videoista. No, välillä aina tahattoman haustuja. Niin tota, tässä sauna olet sinulle ja isällesi. Niiden pitäisi olla hieman samantyylisiä kuin eiliskeeli. Eli Veli Koposen. Mitenkä se nyt olisi? Mitenkä tässä nyt luku? Veli Koposen povivissy. Että maistusti. Terveisin yölliset maakuntamatkailijat Sotkamosta. Yöllä otta. Yön selässä ollut. Kiitoksia sinne. Että olen näyttänyt nimeänne, että osoitetta, että henkilö tunnut. Mutta Veli Koposen povivissyä. Pitää maistua tuota. Sitten, hetkinen, mitenkäs myötä saapumiin käy. Sitten käy vieraita tuossa pyhää uomupäivästä. Eilen käy vieraita. Niin tuota, katsotaan. Joo, kävi jo henkilökohtaisesti tappaamassa vanhaa kunnon. Tai nyt kunnon setää on, mutta on setää nyt kuitenkin tämmönen
Sedän reuhake. Sedän reuhake on niin. Takin to me. Joo. Terve vuon metsämään. No terve vuon. Päätin mennään kesälomaan reissulla matkalla pohjoiseen. Niin tuo olitte matkalla sinne Koilismolle, missä Koneman on. Niin käydä tutustumassa tiluksiin. Se on niin käytiin ja katseltiin koneet ja lampi kanssa. Olemme pitkään seuranneet kanavaasi. Tässä pieni päkitsi teille kaikille. Hyvää kesän jatkoa. Täysin Päivi ja Seppo Heinolasta. Saa lukea. Joo, Päivi ja Seppo kävivät tosiaankin. Ovat aikaisemmin kortin laittaneet. Niin kävivät ja olivat matkalla Koillismaalle, Taivalkoskelle, sinne missä oli tuo koneen manki. Oli tuota manki. Mankilaukka, niin katsotaanpas mitä ne on laittaneet meille. Tässä on luomuruisnapit. Joo. Minkä tämä on? Tämä on Pekan leipä. Pekan bröd. Pekan leipä. Pekan bröd. Pekan leipä ja leipäkakkua. Kiitoksia. Tässä nämä on. Venäläisiä pepperskaak, venäläisiä 33 korvoevää kekse, kulpaakki. No ei se, tässä ei ole venäjiä. Tässä on venäjä. Mitähän nämä on? Uskalliko nyt syy? Kuukkutorventi, täytteen kuukkutorventi. Noin, mä oon keksiä. Keksiä. Kiitoksia. Tässä on sitten on seepa frestime. Härke ja kanno on seeppo. Mä oon maistettu, että lohiseepa taitaa olla semmonen, joka maistuu, mutta tarjoo näitä kisseli. Kiitoksia, Muru ja Misu, kiittää. Sitten on Lahden erikoissumma. Amerikan paleale. Pale ale. Nyt on Veli Koposen. Mikä se? Veli Koposen povivissyvä on. Ja nyt on ale palle. On nyt pale alle. Nyt ale ja jakta esto. Kiitoksia. Pitää maistaa. Onko nämä kaikki sammu? Eikä, kun sitten on Saku, Special Anniversary Laak. Saku. Tämä on Saku, on tehty myös eiliskeistä. Tuo on Lahden erikoissummerölyyty. Tässä on sitten Saku. Pitää panna jääkuoppi jäätä. Oli tässä muisti semmoinen tärinä, tuossa oli vanha tuo kyläkauppa tuolla. Oli tuossa Ruskilassa, niin siinä sanovat niin kylmä. Oli sisähuoneet, oli se asuinhuoneet, että piti mennä maijot niin jääkuoppiin, että eivät jää. Niin kylmät oli sisätilat heillä, perätilassa oli. Kiitos. Talking to me. Tullo semmonen, näin kun on vähän niin kuin Kang, hirmu, semmonen murhan himoisen näköinen. Entäpäs tuo, niin tullo taas on piilomainonta, on Kesla-lukko, niin kaikki on nyt siellä hyökkää ostamaan kuormaa, minne tukko Kesla, nyt kaikki silippurit, Keslan kuormamme tänne ja kaikki. No niin, kiitti, hei. Joo. Sitten on vielä Hyvän Export, Prefressing Original. Mitähän on tämä? Russian Premium B. Russian olut. Venäläistä. Venäläistä olutta. Joo, venäläistä on. Se on niinku Piäskysen kuva. Kikuuli on sikuuli, kikuuli olut. Sikuli on muuten Lada, taitaa olla
venäjäksi. Kikuuli. Kikuuli olutta. Nyt mulla on pale alle, sakua on ja sitten on Veli Koposen povivissy. Ja nyt on kikuuli olutta. Nyt passo. Joo, kiitoksia. Leivät pannaan syvään, leivät pois ja juua oluet ja keksit syvään, kulukkutorveja. Kissat syö tämän. Kiitoksia. Kiitoksia, hyvää lomaa sinne. Päiville ja Sepolle sinne Heinolaan. Terveisiä varmaan otta jo sillä Taivalkoskella. Oottahan sinne Taivalkoskella hyvinkin. Että pohjoisessa. Toivottavasti minnekä asti minä kerkin. Mä kerkinkin minne. Elläs. Joo, kiitoksia. Meidän särkyväi. No. Joo. Sitten on tämmönen. Kassik Heili. Tämmönen kassi. Tukko minun nimeeni. Veromoda. Metsämaan. Siinä se on minulle. Minulle. Kiinni tuolla liivalla. Vaan toi liivalla on teepillä vaan toki. Mitäs tässä? Jaha, joo. Siinä on. Olet tähti, tyttö, olet tähti. Tähti ja meripoi. Meripoika, minä olen merisairaaksi tuon. Joo, luetaanpas. Metsämaan plus pääskyset. Piäskit. Iloista kesän jatkoa metsämanille. Oot hauska Veikkonen. Kiitos. Niin. Kesälomaan reissät matkalla pohjoissa. Joo. Matkalla pohjoissa, maahan outoon sohjoissa. Noin. Mitäs tässä nyt on? Tässä on näitä lamppuja. Näitä on mulla nyt aika monta. Näitä pitää ripustaa syksyn. Syksy saa ja minä en. Kiitoksia. Mikäs on tämä? Onko nämä piäskyn pesä? Niin, kun se on piäsky sille. Eli tämä on piäskyn pesä, tekopesä. Pekotesä. Mä pitää panna tuonne, niin piäskyset niin pessivät sitten. Kens kesänä. Toivottavasti toiset poikaset näin lämpimällä kirjata. Ruilauttoon. Kiitoksia. Tämmöstä en ole nähnyt piäskin pessejä, kyllä en. Teillä piäskysiä. Ei taida olla. Kettä kotona, niin. Metsämän setä on tässä. Ei teijä olla, ei oo ketä, ei oo piäskysiä, ei oo. Not include piäskyset, niin ei oo piäskysiä, not include piäskyset. Lisää vain piäskyset, niin tänne ottaa piäskysiä ja lissee tuonne seipälle. Sinne nyt munii. Hihihihi, sitten tää terve. Kiitoksia. Pannaan seinälle tämä. Kerittää. Ei oo piäskysiä, ei oo. Ei oo piäskysiä. Hehehe, onko piäskysiä? Hehehe, ei tajia ole. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Nyt pitäis ilman muuta. Noin, nyt on tuo nyt. Vielä yksi. Tänään kävin nimittäin just tuossa iltapäivällä tulin pois tuolta Nilsiästä. Ilman liikenneluppia. Ajelin siellä rikollinen, minä iso gangsteri on minä. Are you talking to me? Minä
mulla on rikoksia tilillä, tilillä on rikoksia, on tämmönen gangsteri, on niin, tämmönen niin kuin, näin ne oli noita gangsterielokuvissa, on näin ollut. Minä kensin toissa keväänä kensin tuon liikennemerkin, siitä poliisille ilmoittivat. Nyt ilman liikenneluppua rahtia ja nyt hirveitä rikoksia on. Betonipuntti jalassa järveen. Joo, kiitoksia. Katsotaanpas. Tässä ne on. Seinäjoki muru. Kissa, kissan muru, kulta. Onko nämä kissan vai koiran vai? Ei kun salmiakki. Perinteinen salmiakki. Namitupa. Candy Factory, kauppatie Ilmajoki, Namitupa, Tuminapa. Mä arvoin, kato nyt, tämä on kissan ruoka, mutta ei nämä olekaan, nämä on ihmishirviöille on nämä. Niin. Joo. Tässä tämä. Ai niin, tämä on Pohjan, Etelä-Pohjanmaalta itse asiassa oli nämä vieraat, niin kun Etelä-Pohjanmaan, tämä on niinku häjyt tullut, niin eli puukko tähän, tai niin tämä on niinku tavallaan avaimen perä, joka on tämmönen niinku, tämmösiähän niillä on niinku kansallispuvussa on tuossa Pohjanmaalla niitä, tämmösiä, häjyt tullut. Onkin minä panen sitä, levitän pahennusta kylällä, kun on kääntele liikennemerkkiä ja ajele ilman liikenneluppua mersulla. Hirveä tämmönen, hirveä rikoksia on ja viljellä olutta aina. Kiitoksia. Olutta aina juo, kiitoksia aina. Kovasti kiitoksia teille kaikille. Niin tästä juon velikopoisen povivissyvä. Sitten on vielä Onnen tähti lentää, luukes lentää. Ammatti, että suomalaisen makuun pahtettukaa. Onnen tähti, tämä on Keskisen kyläkaupassa pitäisi kyllä käydä joskus eläessä. On jännä käymätä vielä. Tämä on just, siinä on se, niin kuin onnen tähti lentää. Kansas kauniin, kesän kauniin, hei, että sinun kanssasi. Kiitoksia tosiaankin käynnistä ja terveistä Etelä-Pohjanmaalle ja tässä olet Kittele suunnisto autolla. Ajoit autolla ihan eivät jalan olleet, lähdet matkailuautolla. Ajoit. Joo. Nyt ne alkaakin sitten olla tällä erää postiruuka. Minä tein ruveta kulukkutorven tien muutaman tuon popcornin tien. Ja luen tuon vanhat konnet lehellä. Minä niin. Joo, kiitoksia kaikille. Kiitoksia, jotka on käynyt henkilökohtaisesti tappumassa. Ja kiitoksia, jotka on laittanut korttia ja muistamisia. Ja eihän sinne mitään. Näin se männöi. Ei auta itku. Joo.